Už to skinny. Na mole. Na flasha si. Jep. Miten mä oon sitä flasha? Skinny. Mä siirrän sen mun itemme, että miten mä flasha si. No, it's not. Oh, what the fuck? What the fuck just happened? Nyt mä näin jotain niin paskaa. No mut silleen enempää mano. Nyt kun se tulee se känkki, niin... Ei tämä ainakaan mikään. Se on ripperuun. Jesus. Fuck. EI! Mä painoin väärässä järjestyksessä! Mä oon paskaa näin! The world is cruel. It doesn't have to be ugly. Nice. Oliko sillä potti ylä? Tulee toi. Onko flash? Oh. Nice. Fucking nice. What the hell? What? Joo, Vein, älä mene. Nyt näyttää aika ilkeältä. Tämä tilanne. Täh? Minion! Faster than my arrow? I think not. We are one people.